kirpeitä karkkeja. Noi on hyviä. Ja noi on hyviä. Ui, mitä herkkuja siellä on. Oh, oi, oi. Mitä nää on? Tää yksihän halus tutua. Missä täällä on salmiakki namia? Salmiakki namia. Salmiakki sammakot. Salmiakki sammakoita. Siellä on hyvännäköisiä karkkeja. Oi oi. Voi kun tähän saisi yöksi jäädä tän sammiot viereen. Pitäis vaan semmonen oksennuspönttö tohon laittaa kans viereen. Vesipiste tässä on tällaisiakin. Hei, kato nyt, nää oli hyviä. Salmiakki allot. Ei suklaata. Nää. Minä otan näin. Musta auto. Toi on näin, mitä... Mustaa kyytiä makuhermoinen. Onkohan toi vähän rasistinen nimi? Mun mielestä toi pitäisi kieltää. Lukiks siinä ihan oikeesti silleen? Kattokaa nyt itte. Mustaa kyytiä makuhe. Mun mielestä toi pitäis kyllä ehdottomasti muuttaa. Toi nimi. Kuulitsä mustaa kyytiä? Ja siinä on kaikki. Mistä mun ottaa noin? Oliko se nyt siinä? Tonne reikä. Eikö? Mikä se on se numero? 100. Mites tarkkaan on arvioitu? Yleensä on hyvin arvioitu, mutta en väitä nyt. Se on tasan sama 165. Miten se on mahdollista? Se on taito. Mä tilaan sut arvioimaan transistorien painoja. Transistori. Tuttua. Toihan muuten rimmas hyvin. Joo. Transistori. Ja sit sinne semmonen naisvuoro taustalle. Tuttua. Joo, siitä tulee menestysbiisi.